Pistetään tuo tuosta. Ja tonne. Sanoiko se sitten jotakin töitä? Kyllä. Saat uuden tehtävän varjostaa Jackia. Mutta eikö me tapettu se 5 kuukautta sitten? Ette tappaneet. Tässä on tiedot Jackista. Jaha, mutta mikä tässä on paikan nimi, jos me ei ole kerrottu kenellekään, missä sen ruumis on? Kyllä kai jätkä tietää, että mä en ollut aina komissario. Olin ennen erikoisjoukoissa. Niinhän se oli. Otatko sä työn vai et? Otan työn. Ja lähe! Helvetti! Ulos! Kyllä Ulos! lähe. Elää jaksaa paljon! Tähän pystyy vastaan nimen. Kyllä pystyy. Vastaa se 4 nimi vastaan. Katsotaan. Jamesia, Jarmoa, Jackia ja Jaakkoa. Minä ehdottaisin Jarmoa. No mä kyllä itse ajattelin vähän tuota James. No jos ei kato Jarmo kirpaa, niin ehkäpä sitten. No ei sitten merkataan. Ei tietoin nämä ja... Noin. Nyt on vaihdettu henkilöpaperit ja... Siinä ois. Kiitos. Kiitos päivän jatko. Tähän pystyy vastaan nimen. Kyllä pystyy. Vastaa se 4 nimi vastaan. Katsotaan. Jamesia, Jarmoa, Jackia ja Jaakkoa. Minä ehdottaisin Jarmoa. No mä kyllä itse ajattelin vähän tuota James. No jos ei kato Jarmo kirpaa, niin ehkäpä sitten. No ei sitten merkataan. Ei tietoin nämä ja... Noin. Nyt on vaihdettu henkilöpaperit ja... Siinä ois. Kiitos. Kiitos päivän jatko. Okei, on sisällä. Selvä. Aseta kamera. Selvä. Poistu paikalta äkkiä, Jack on tulossa. Ole ulos kädet ylhäällä. Selvä. Laske aseesi. Laske aseesi. No, hyvä. Got the bridge! Toiko piti mukaan saa? Tää pitäis paskoa sun käsi. Mä oon ollut monella tehtävällä, mun käte on ammuttu ja se on liiskaantunut. Adios. Tää tehdään pitkälle pystyy. Siisti pesismailla. Nyt missään ei panttivankit olla. Selvä.
Ne ovat Tule esiin! Ei. Mä lähdin jahtaa Rosvaa, tarkistakaa vaan jo. Antaudu! Eihän mulla on se. Ei. Selvä. Selvä. Tuo on pidätetty saastainen Rosva. Mä en oo saastainen Rosva. Mä oon Pablo. Nyt, missä ne panttivangit ovat? No, ajassa. Kiitos tiedosta. Ei ne mitenkään tuolla voi olla. No, otetaan silti. Kädet ylös! Cut! Konnichiwa, arigato! No puhelin. Mitäs? James, tule heti poliisiasemalle. Miksi? Älä poika aliarvioi minua, vaan tule nyt poliisiasemalle. Okei, tullaan. Vapaa päivä. No. No jotain asiaa, herra komissaari. Onnittelut. Sinut siirretään erikoisjoukkoihin. Miksi? Koska sait alle tunnissa yhden rosvojoukkojen tuhottua kokonaan. Plus melkein tapoit Jackin, mutta hänestä tästä huolehtia. Hän on nykyään kunnon kansalainen. Kiitoskin. Eikä hän olekaan murhaa. Hän ei ole tehnyt 2 kuukauteen mitään väärää. Okei. Plus tästä erikoisryhmästä tietää vain 3 tyyppiä. Minä, sinä ja Reinhardt. Selvä. Voitte poistua. Sinä kans Reinhardt. Mikä kohtaus puuttuu? Ei, Ota ota partiokin tuolla tyylyssä. Jack ei tunne lähiökönä yhtään mitään. Ollut vaan normi kansalainen. Niin, mutta eikö sun vuoro loppu kohta? Loppu. Jää kova pervo! Mitä tapahtuu? Jack, mitäs teet? Jack, laske se veitti! I am back.
keitti sullekin kuppasen kahvia. Joo. No mitäs viime tehty? Aivan mahtavasti. Vaimo? Kuka se sitä? Ei. Tu pidätätte lain nimessä. Päivä. Kuka sinä olet? Mitä se Jaakko tiedät? Kädet Joo, ylös. pidätetty. Kädet ylös. No pidätetty noin. Jack. No. I am the killer. Tulimme tutkimaan tapahtuneita murhia. Plus kaneveesin lyötyä apulaiskoista. Menepä sä tutkimaan muuta, mä en jututa. Ai. Missä? Koska tappeli Paulassa, mitä täällä on tapahtunut? Jack eli Death Killer kävi täällä ja hän löi mut kaneveesiin. Sen. Löysitkö mitä? En löysin vain kuolleita ruumiita. Mitä auttaa tutkimaan? En löysin vain tämän pistolin, jossa näyttää sulla oli sormenjälkiä, mutta en oikein usko sitä. Kiitos tiedosta, voit poistua. Nyt. Sisään. Paavo. Mitä se löytyi murhapaikalta? Ei muut kuin tämä asia. Ja kuolleita ruumiita. Totta kai sitten löytyy kuolleita ruumiita. Jos se on murhapaikka. Hetkonen, mitä sä täällä teet? En mä tiedä. Nyt voit poistua. Selvä. No, entäs muuta? No, äidin Jack on nykyään Death Killer. Okei, Jack, eli a.k.a. Death Killer, on nykyään uhka poliisivoimille. Lähetämme siis jäljittäjäryhmän. Voitte poistua. Te molemmat. Miksei? Hei, mistä sä muuten James on? No, mä en oo nähnyt sitä viimeksi näin 4 päivää sitten tehtäväannon jälkeen. Mä näin sen viimeksi 3 päivää sitten komennuksen jälkeen. Kaipa se jossain tuolla on. Jossakin juhlimassa. Se James! Jack saa maksaa siitä mitä teki. No mitä se teki? Ei mun varmaan silmä. No eikö sitten muuta kun lähetti kostamaan? Wow. No, Normiluodit ei kyllä hänen tehoa. miksei mukaan? Meillä on AK-47. Onko se testannut? Joo, ja muistatte mitä viimeksi kävi? Me tapettiin se. Tapoitte. Te tarvitsette raskaampaa asetta. 4 M6. Joka on mikä? Se on tiedemiehiemme keksimä supersalainen ase. Ai se tiedemies, se hulpaprane. Just se. Joka oli mun No, häitsi. me mennään sitten hakemaan hänet. Joo, löydätte sen varastosta. Onko tää kettä? Haloo! Ei tää oo kettä. Kyllä on! Äänikolo. Kyllä! Sä! Sä! Tunnetteko te jostain? Me tavattiin Losissa. Losissa! Mitä sä siellä teit? Siis eikö sä hoksannut kuvalikaan teissä? En. Niin, että mitä helvettiä? Sä eikö se ollut näyttämällä jotakin? Kyllä. Odottakaa pieni hetki. Missäs tää juttua? Oh, täällä. Ai. Tätäkö etsitte? Joo, varmaan sitä.
Mikä sen nimi on? No, 4M6. Miten se toimii? No, täällä on 4 lipasta. Tää on täynnä erikoismetallivahvisteista nanodynaamista panoksia. Nää lävistää timantinkin. Obsidiania, no 3 tutkijaa kuoli siihen. Mutta, jos te haluatte tappaa Death Killerin, teidän pitää ladata tällä. Saatte super hyvän laserin, joka pystyy hajottamaan timantin, obsidiaanin ja kaikki maailman vahvimmat aineet. Sorry. Isamo. Onko se Jack? Ei. No. Reinhard, onks kunnossa? James. Meidän pitää tappaa Jack. Puut. Se on hyvä partointi tää nyt. On kyllä. Jäädä tänne pimeetä vähän ja... Joo, ja sitten ei oo kovin epäilyttäviä henkilöitä liikkeä tänne. Ei kyllä. Mutta se Death Killerin keissi oli aika paha. Oli kyllä. Tappasi poliisiasemallisen joo. Niin, ja yhden sinne vessa. Niin hukutti se ja... Ei sitä ei sen enempää, mutta... Hei, kuka tuo tyyppi on? Kuka? Death Killer! Death Killer! Tehdään tässä nyt loppu. Hengittää, mutta haavoittunut. Lääkitä mies! Tuu tänne, meillä on mies maassa. Hän hengittää. Juuri ja juuri. Tulepas. Lähdetään takaisin kohtaan.
tällaisesta aamusta. Kerro sun kommentit vielä. Kostin kommentti. Mitä? Jack! Mitä teet? Maistuu. Onko tää mukaan joku piirakka? Onko tää joku piirakka? Onko se villi? Miten elokuvat? Teidät on vapautettu! Kiitos teidän nainen tulee alitukka. Vaan tekeminen meni. Ihan hyvä. Entäs Ossi Heikki? Mitäs elokuvan tekeminen meni? Koska ollaan loppu, niin ei näe. Enhän ole kunnossa. Teikö mitä sä just sanoit? Missä kohtassa se on? 2 kohtausta jälkeen editointia päälle valmis. Sitten se on valmis. Niin, eli Jack, aka Jet Killer on plan. Meni pieleen. Risto, Ei. meni pieleen. Miten? No ihan kokonaan, koska mulla oli vuorona tää kuvata meitä. Mä olin sanonut siellä. Ja sitten tuohon ovelle viisi. Laitetaan se tuo. Tuoton. Eikö se mun perustelu? Joo. Joo. Noniin. Jaa, poikki. Alkuteksti. Lopputeksti.